Tarjoamme sinulle 23 minuutin mittaisen levähdystauon läkähdyttävästä arjesta. Asia ja viihdettä sopivassa mikstuurassa toimitettuna vapaa-pulsatiivisena gontsoiluna. Hän on Jussi Heikälä, mä Arto Koskela. Kytillä on uudet lelut. Tänään puhumme moottoripyöristä. Poliisilla on monta erilaista värkkiä, mutta uusi niistä on hiljainen tappaja nimeltään Zero. Ihmettelemme, mitä katsotaan. Kaliforniasta on kuulunut vähän erikoisiakin uutisia. Jollain tavalla Kalifornian brändi on vähän kärsinyt viime aikoina. Siellä on muun mm. muassa aika paljon ollut näitä kodittomuusongelmia sen sellaisia. Telttakyliä telttakylien perään, jopa suosituilla Rodeo Drive ja Hollywood Boulevard kaduilla, eli mistä laulujakin on tehty, niin, niin nämä hienostokadut, niin tämä Skid Row, eli, eli slumialue, Ulottautuu nyt myös niihin. Näin kertoo silminnäkiä havainnot kaupungista. lause hän ei pidä asua Skid Row'ssa, vaikka jotkut tykkää siitäkin, vaan talon pitää olla kukkuloilla. House on the Hills on se unelma, missä sitten miljonääreillä on isot pytingit. Nyt vähän vaikuttaa siltä, että tämä ongelma on jossain muodossa saattanut levitä myös Hollywood-hilseille. Nimittäin mulla on sulle kuvamateriaalia talosta, jonka talonvaltajat ovat ottaneet haltuun. Ah. Ja se on tuommoinen kuuden ja puolen miljoonan dollarin kartano. Ja kuten sä huomaat, sitä on vähän lähetty koristelemaan sitten. Grafitella. No Noi ei ole kyllä Ikean julisteita, millä sitä on koristeltu. Katsoppa vaan, sehän näyttää tuollaiselta skeittiparkilta yhtäkkiä. Joo. Onko tämä joku Frank Sinatran vanha huusi tai jotain vastaavaa? <laughs> se talo on ollut tyhjillään, niin kato, sitten löytäjä saa pitää se on otettu haltuun ja paikallisten mukaan talonvaltajat hyökkäilevät väkivaltaisesti niiden kimppuun, jotka yrittävät puuttua tähän toimintaan. En tiedä missä poliisi on, mutta tämä saattaa olla osa tätä Kalifornian ongelmavyyhtiä, että ilmeisesti tähän ei ole kovinkaan nopeasti päästy puuttumaan, koska noita graffitteja ei ole ihan yhdessä yhdessä maalattu. Kyllä täytyy sanoa, ihan yllättävän makeen näköinen näin niin etäältä kuvattuna tälleen niin kuin teleobjektiivillä, niin itselleen maistuu. Ja siis nyt graffititaiteesta varsinaisesti mitä ymmärrän, mutta oli siinä joukossa jotain ihan piltenkin näköistä. Onhan toi ihan hulppea käyttöhuone, hmm. jos sitä asiaa siltä kannalta haluaa ajatella. Mm -hmm. En sitten tiedä, mitä mieltä omistaja on. Hän on Philadelphia Philliesin omistajan poika, joka ilmeisesti – ei ole tässä asunnossa ehtinyt asumaan, hänellä lienee niitä useampia. Niin se on sitten jäänyt ikävästi tyhjille ja, ja, on nyt sitten päässyt hyötykäyttöön Kalifornia 24 tyyliin. Ja on se kumma juttu, kun Kalifornia lienee ehkä kuitenkin Yhdysvaltain se kolkka, missä kaikista vasemmistolaiset ajatukset pääsivät esille, niin jostain kumma syystä siinä osavaltiossa – on paitsi tätä ongelmaa, mitä tässä listattiin, niin myös monella sellainen tunne, että nyt pitäisi päästä pois. Ja muuttotappio tai se lähtiöiden määrä on käsittääkseni ollut viime vuosina numero yksi kaikista osavaltioista. Toki väkeä tulee tilallekin, mutta, mutta eniten lähtee pois. Niin, ja sitten se väki, joka lähtee ja väki, joka tulee tilalle, saattaa olla eri profiilia. Sehän on edelleen toi Hollywood kuitenkin semmoinen unelmatehdas, jonne sitten tullaan pelkkä reppuselässä ilman minkään sorti omaisuutta. Ja sitten taas ne, jotka lähtee, edustaa esimerkiksi Teslan kannattaisia suuryrityksiä ja sellaisia ihmisiä, jotka ei välttämättä halua naapurustoonsa tämän kaltaista kartanoa. Mieti sitä, jos sulla on niin kuin tämmöinen tuhannen kämppä, niin se on varmaan aika hyvällä alueella. Ja sitten sulla on siinä naapurustoon, sulla on siinä herra pankinjohtaja ja sitten sulla on kuuluissa tuota arkkitehti vieressä ja sitten sit sulla on tällainen meininki tässä. Varmaan kaksi neljä on bileet. Hei sinänsä muuten historian yksityiskohtana, siis, niin, niin. kuulemma P. Didin Tämä tuota, vangittu seksuaalirikoksesta tämä räppäri, niin hänen yksi videonsa kuulemma joskus kuvattu täällä. Kyseisessä kartanossa. Joo, sen jälkeen Okei. se onkin ollut tuossa kondeksessa. No niin. Freak kato, out, freak out. Kato vaan. Puhutaan muuten pidistä joku päivä tässä, kun editään. Ähm, mutta joo, ei sinänsä tota, yllätä. Sana bileet tietysti ehkä vähän uuden merkityksen, kun, kun ajattelee noita juhlia. Ähm, mutta siis – koditonhan voi olla kuka tahansa. Ja mulla on sellainen käsitys, että vaikka työskentelisit näissä ö, San Francisco-alueen huippufirmoissa näissä, näissä niin saatat silti asua omassa autossasi parkkipaikalla. No joo, koska ei ole varaa. Piilakso hinnat on vissi ihan omalla <laughs> San Francisco vuokrainnat on pikkasen korkeat. Ja tässähän ei enää teknisesti puhuta kodittomista. Heillä on nyt koti, kommuni, sitä mä itse ihmettelen. Mä en ole siellä Los Angelesissa koskaan ollut paikan päällä. Mutta mun käsitys on se, että Yhdysvalloissa, jos sulla on asuinalue, jossa tällaisia miljoona lukaleja sijaitsee, niin se on yleensä yksityis yksityistien varrella ja vartioitua aluetta. Tämä on nyt ilmeinen poikkeus siihen sääntöön, että joku on päässyt vain hiipimään sinne. Ja... Joo, ja sitten Kai näitä kukkuloita kaupungin ympäristössä on niin maan perkeleesti, eikö se Burbank, joo, kun näitä kaupunkeja ja kaupungin sisällä on monta, niin ää, ää, sinne joukkoon mahtuu varmaan niitäkin, missä ei ihan just portilla ole kaikkia sutastu vielä kiinni, vaan pystytään esimerkiksi kiipeämään aina yli kätevästi tätä muuta. No, mutta Teksasissa tämä asia olisi jo hoidettu, sä tiedät kyllä miten. Niin. Siinä olisi ollut Stetson päässä ja sen jälkeen. Tätä, asia, olisi, asia olisi fiksattu siltä osin. Put Suomessa, the gun down, boy. <laughs> Suomessa meillä ei ole rikollisuuden kanssa ehkä ihan saman kokoluokan ongelmia kuin Kaliforniassa. Mutta kyllä, meilläkin poliiseja tarvitaan. Ja poliiseilla, jos jollain on syytä olla viimeisen päälle aparaatukset, millä liikutaan ja elämöidään. Ja nyt poliisi on Suomessa hankkinut moottoripyörän, jonka kaltaista ennen ei ole nähty. Ja silloin suorastaan tällainen petkuhuiputustyyppinen ominaisuus, mitä tulee rosvojahtiin. Ja mikä se on? No se on se, että se on täysin hiljainen. Aivan, sillä voi hiipiä rikospaikalle ja ottaa rosvot kiinni ilman, että he kuulevat, että nyt sieltä tullaan 200 hevosvoimaisella bensiinikäyttöisellä moottoripyörällä paikalle. Kai sitä kuitenkin valot pitää olla täysillä päällä, ettei rikota tieliikennelakia. Ja todennäköisesti, mutta eikö juo tässä nyt se, että tämä on Suomen poliisille ensimmäinen sähkökäyttöinen. Oh. 150 kilometriä on tämän kyseisen moottoripyörän käyttösäde ja täällä kun poliisia on haastateltu, niin hän kertoo, että se voi näppärästi latailla – Siinä lounasta aikana, se kuulemma latautuu siinä, kun pienen breikin pitää. Näinhän kaikkia sähköisiä ajoneuvoja on meille markkinoitu, mutta Huhut kaupungilta ja sen ympäristöstä kertovat hieman muuta. Että kun mennään Mäntsälän sellille, niin siellä on toki kolme eri letkua, mihin se voi työntää, mutta kaksi niistä on rikki ja siihen yhteen on noin puolentoista tunnin jono. No mutta hieno, että siitä huolimatta, että infra on vähän keskenerästä, niin poliisi on päättänyt siirtyä nykyaikaan, hypätä vihreän siirtymän kyytiin ja ottanut tällaiset päästöttömät mopedit. Vai pitääkö nyt puhua ihan moottoripyörästä? Kuitenkaan? Kyllä, tämä moottoripyörä on sata hevosvoimainen. Eli sehän on moottoripyörällä aika paljon se. Toki painoakin on sieltä raskaammasta päästä, mitä näihin motskareihin tulee. Huippunopeus 170 kilsaa tunnissa. Sitten mä mietin vaan, että onko toi range, siis tämä ulottuvuus, tästä 50 kilsaa, niin onko se sitten kuitenkin pikkasen vähän? Jos sähköautossa luvataan, että joo, joo, 150 kilsaa, niin se sitten yleensä tarkoittaa, että ajetaan tasasta vauhtia kesähelteillä. Ja sitten heti, kun joudutaan vähän kaupunkimaisemassa ympäristössä kiihdyttelemään ja jarruttelemaan ja, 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 lämpötila tippuu alle plus viiden asteen, niin sitten tuota se todellinen range voi ollakin jotain 50 prosentista ylöspäin, niin onko tuo nyt sitten kuitenkin pikkasen vähän? Niin se on partio, siis 150, eli sitten jos oikein ruvetaan kiihdyttelemään ja, ja sit lähtee, tai bandiitit lähtee karkuun, niin tässähän käy No, siinä voi käydä ikävästi. Mä heitän sulle tähän ihan demoksi. Sä oot kenties nähnytkin tämän, tämän, tämän vuosia vanha klippi, missä käsittääkseni tässä Espoo-Helsinki-akselilla ajetaan ää, tota, ää, pahista takaa. Niin mä uskon, että tämän tyyppisessä ajossa, tämä on siis poliisimoottoripyörän keulosta kuvattu juttu, niin siinä saattaa se range alkaa pikkuhiljaa tota, ottaa vähän huonoa. Tässä Tämä siis... on legendarinen pätkä, siis toi tuota, on nimenomaan liiviengiläinen rätkähiiri, joka sitten pakenee. Muistaakseni mennään aika useinkin kaupungin alueella. Ja se, joka on täällä Etelä-Suomessa päin pyörinyt, tietää, että nämä on aika isoja alueita, jos puhutaan, että joku ajaa Espoon läpi. Aika <laughs> Aikamoinen takaa jo. Kyllä. Eh, Tässä ja... tuota poliisi osoittaa kyllä kohtuullista taitoa tuon moottoripyöränsä kanssa. Yes, ja sitten tuli äh, kysymyksiä jälkikäteen, että okay, että voiko todella tota poliisimoottoripyörä ajella tällä tavalla tämän liivi, liiviläisen perässä, että mennään välillä siis vastaan tulivien kaistalta ja Tuntuu siltä, että aikamoisella riskillä painetaan perässä, mutta... Oi, jumala, siinä on kaksi päällä, eikö Niin ole? on, siinä on, kato, sillä on Kimma mukana ja nehän lopulta tämä, jos mä muistan oikein, niin tämä keikka loppuu sinne Finnoontien varteen, tota, sinne Latokasken tietylle pellolle, tota, missä sitten tämä saadaan kiinni. Mutta kaveri ajaa siis Tämä on kaksi, kaksi minuuttia pitkä video, eli ainakin nyt niin kuin sen verran on takaa jo kestänyt. Get away in Helsinki and Espoo. Tuota, vähän tulee sellainen fiilis, että tätä ei nykyään enää harjoitettaisi tätä takaa jo ihan tällä tavalla. On se mahdollista niinkin, mutta tosiaan tämä poliisi, joka tässä set, tätä seurasi, niin sai kyllä aikanaan ainakin puhtaat paperit öö, – ja tuota, siitä tekemästä jutusta. Mutta Mut sen mä sanon, että kun tuossa tuo huippunopeus on 170 kilsaa tunnissa, niin tuolla videolla en ole ihan varma, olisiko se kaikissa kohdissa riittänyt. No, että sitä varten poliisillahan myös on bensakäyttöisiä moottoripyöriä, kuten tässäkin oli alla tässä esimerkki videosta. Tuottaa. oletko nähnyt näitä poliisin ninjoja? En. Mitä heillä on? Mä tuossa viime viikonloppuna näin ninjan ajossa. Sehän on siis tämä Kawasakin, mikä se on se virallinen kuule, oliko se Kawasaki Ninja H2 SX? No, nyt kuulostaa tehokkaalta pyörältä. No sehän on ja se on yhtä nopea kuin Bukati Veyron. Eli maailman nopein auto. Maailman nopein auto, joka sekin on tietysti jo jonkun aikaa ikääntynyt, mutta tämä on sellainen vehettämä tämä Kawasaki Ninja, että Tätä karkuun oikeastaan on aika vaikea pyrkiä. Ja sitten jos tosiaan siellä puikoissa on saman koulun käynyt kaveri, kun tuossa äskeisellä videolla nähtiin, niin, niin se ei jää sit siitäkään kiinni, että ei uskattaisi lähteä metsä niinku metsätiellä perään. Ehkä tämä menee sitten silleen, että tuolla sähköpyörällä, tuolla Zerolla, ajetaan se ensimmäinen taivaalla, sitten kun siitä loppuu akku jossain kohtaa, niin sitten tullaan tämmöisellä ninjalla perään. Niin. Niin sitten, tota, sitten saadaan rosvokia. No näin se menee, koska tietysti tässähän vanha kikkahan on ajaa poliisia niin kauan karkuun, että bensa loppuu poliisilta. Mutta mä luulen, että sekin on vähän huono, huono tota, ohjesääntö. Luulisi, että ennen on lähtöä niihin laitetaan gasoa tankkeihin. Mutta siis tämä äänettömästi liikkuva Cero, jos nyt puhutaan tästä – niin mä en usko, että sillä on niin ihan hirveästi merkitystä, että poliisi voi tehdä nyt työtä jotenkin niin kuin vihreämmin kuin ennen. Tämä totta kai silläkin niin esitteessä on aina joku merkitys, mutta tuntuu aika falskilta, että tässä nyt alettaisiin niin miettimään sitä yksityiskohtaa. Mutta sen sijaan tämä hiljaa ajo, niin äh, kun kaikissa sähköisissä ajoneuvoissahan pitää olla tämä, jonkunnäköinen tunnistettava ääni, että kun se parkkihallissa tulee sun takaa, niin sä vähän niinku kuulet sen. Niin, no onks On. No onhan autoissa ainakin se tietty, kuulostaa siltä, että sellainen aave tulee paikalle. Et sä <coughs> huomannut. Niin, se on on. Skush, <coughs> niin tai joku vastaava, Että niissä pitää olla siis jonkunnäköinen niinku tunnistettava soundi, että ne voi ihan hiljaisia tappajia olla, niin onko tässä nyt poliisilla sitten kuitenkin sellainen hiljainen tappaja? Olisi hyvä, jos sellainen olisi, joku pieni ääni, mutta totta kai tuohon tarkoitukseen, on niin varmaan hyvä, jos pääsee tota ajamaan sekä hitaasti että hiljaa. Tota, mutta se on kiva, että poliisilla on vehkeitä. Poliisilla pitää olla hyvät lelut. Ne ovat työvälineitä. Kyllä, ja se mikä tässä tietysti on hienoa, kun täällä on haastateltu tähän lehtijuttuun poliisia, joka näillä on ajanut, niin se hiljaisuus – Tulee käyttövoimana esiin siinä vaiheessa, kun ö, sä ajat ö, täysin hiljaista vehkettä, niin sä saatat kuulla, mihin se polttoainekäyttöinen ajoneuvo, jota sä seuraat, ajoi. Eli esimerkiksi yön pimeydessä, niin, niin kun ei ole muita ääniä, niin tietysti tällaisella hiljaisella vehkellä, niin siinä saattaa tuollainen niin tiedusteluosasto aina sitten selvittää. No, joo, se on totta sitten, vaikka se laittaisi se autokin valot pois, niin sä kuulet, minkä mökkitien käännöksen se sitten ottaa siellä yön pimeydessä. Joo. Joo, ihan kiva. Tämä on kyllä niin kuin, tuotta, vaikuttaa hyvältä, ja siis itse motoripyörää, kun ei pysty oikein omistamaan, tai itse ajan sellaisella, mulla on sellainen niin kuin moposkootteri, ja se on täysin riittävä itselleni, koska jos olisi prätkää varsinkin joku tuommoinen, mitä tuossa vaikka videollakin nähtiin, niin, niin, siinä lähtisi joko kortti tai henki. <sum> niin, ja sitten voisi tulla sellainen kiusaus yrittää päästä poliisia. Pako, kun ajaa semmoisella skootterilla, niin ei, ei, ei no se asia mieleenkään. <sum> <Ja Tätä, sum> <ei vai. sum> mainitaan nyt vielä, että poliisi siis testaa sähköistä moottoripyörää vielä tämän vuoden ajokauden loppuun saakka, kertoo Helsingin Sanomat. Eli testissä ovat nämä uudet laitteet ja sitten myöhemmin päätetään, että tilataanko niitä lisää. Yes ja, ja tota, niin ja sen verran vielä kaikille. 2,5 sekuntia on siis se paljon, kun Ninja kiihtyy nollasta sataan, että se on aika tukeva. Mutta hei, tuli tuosta sähköisestä prätkästä vielä mieleen sellainen. Onko sulle tuttu tämä – Verge Motorcycles, eli Verge Motorcycles. No nyt ikävästi paljastuu, että mä en tiedä prätkistä yhtään mitään. En mäkään niistä mitään tiedä. Mutta, mutta onko tämä sähköinen vehje? Tämä on sähköinen vehje. Tämä on suomalaisvalmisteinen, täysin sähköinen moottorpyörä. Ja tässä Verge Motorcyclessa, Bisneetissä on mukana Henri Vähäkainu, alias Pikku G. No nyt on kyllä hyvän näköinen laite tämmöisiä poliiseille. Tota, siis Pikku G, taiteilijan nimellä esiintynyt rap-artisti, hän on luonut menestyksekkään uran, artistiuransa jälkeen. Ollut aika kovia juttuja. Kyllä, AppGyver oli ainakin yksi sellainen, missä hän oli mukana ja siitä tehtiin joku eksittikin silloin ja, ja hienoa vaan ja terkkuja miehelle. Niin tota, 2018, kuusi vuotta sitten, tämä perustettiin tämä yritys – Verge Motorcycles ja sen jälkeen ainakin niin kuin Henkka on näistä pitänyt ääntä ja helvetin hyvän näköisiä. Noissa varmaan se Rangein kehitys on vähän samanlainen pullonkaula kuin on ollut vaikka hybridiautoissa, että kun se vielä muutama vuosi sitten kovin helposti oli todellisessa käytössä joku 30 kilsaa, niin se oli vähän niin kuin liian vähän, että tästä bensamoottoreista aika paljon siinä tartti. Mutta nyt sekin on kehittynyt, tuplaantunut, melkein triplantunut, niin varmaan rupeaa olemaan se aika, jolloin saadaan pakattua tuollaisen kaksipyöräisen prätkän kyytiin riittävän iso akku, jotta sillä voidaan oikeasti ajaa edessä 150 kilsaa. Niin, ja, ja sen jälkeen mä sy syödään pihviä ja sitten jatketaan taas matkaa niin kuin esitteessä lukee. Eh, tota, se, mikä on yllättävää tässä Vergessä on, että jäpät- on – Tuota, avanneet Yhdysvaltoihin, tämä on uutinen siis, mulla meni tämä ohi itsellä ennen lomakauden alkua, tämä oli alkukesästä, niin kuulee Los Angelesiin, ehkä sinne samoille huudeille, mistä tänään jo aiemmin puhuttiin, ja San Joseeseen on, on avattu ensimmäiset myymälät. Tota, toivotaan, että tässä tulee menestystuote ja joku yhdysvaltalainen firma ostaa sen. <laughs> niin. Suo Suomalaisilla ei mitään menestysfirmoja olla. Tämä on just sen näköinen tuote, että kohta se on myyty. Tota, oli, toivotaan, ää, koska jengi, sehän on hyvä. Jengi huomautteli aina, silloin kun Nokia oli huipulla, niin porukko huomautteli aina, että right, right. Joo, se on Suomessa perustettu firma ja suomalainen firma ja se on yli sata vuotias firma ja muuta, mutta et, – et niin 86 prosenttia Nokian omistuksesta on ulkomailla. Niin siihen vastaväite kuuluu, että kyllä, kyllä, mutta Suomessa on muutamia aika hyvänäköisiä veneitä, jotka on ostettu näillä exit-rahoilla, että siinä vaiheessa, kun Nokia oli nousukiidossa, niin myytiin osakkeet. Mutta se yleinen ongelma, noissa firmoissa on, että ne just ostetaan siinä kohtaa, kun ne on jo menestyksiä, mutta se todellinen kasvopotentiaali, se maailmanvalloitus, niin hoidetaan sitten amerikkalaisiin varoin ja, ja, ja voitotkin sitten heidän taskuunsa. Mutta se on nyt on maailman tarina tässä pienenä maana, niin on vaikea synnyttää menestystuotteita. Mutta toi mm -hmm. kuulostaa jo tosi eh, kovalta jutulta, jos sitten päästään myymään Los Angelesin ja Lontoisin. Tällä tiedetään kertoa STTn infouutisessa, että Tämä on ensimmäinen kerta, kuulee sitten Nokian ja Mari Mekon, kun tehdään tällaisia aluevaltauksia. Et siinä mielessä, tota, niin paljon kuin me tässä ohjelmassa yleensä aina parjataan kaikenlaista, niin, niin nyt on kyllä pakko nostaa, että tämä Virgin kyllä niin siis näyttää hyvältä tällä hetkellä. Ja mikä parasta? En tiedä, paritko merkille tai jos se ei nyt on ollut tuttu alun niin ehkä pannu, mutta Mika Häkä Häkkinen. Hänelle tehtiin oma tällainen signature-malli. Vörgen valikoimaa, eli, eli häkkiselläkin oma Oma prätkä. Niin voi sitten Monte Carlon kasinolla ja takasajalla. Kyllä. Ei tarvitse edes kovin lujaa ajaa, koska tota, ei ole formulakisat käynnissä. Niin, mutta jos tulee niin kuin isossa kuvassa, niin eikö tämä on nyt se, mitä me tarvittaisiin lisää tähän maahan? Ikään kuin tämän tyylisiä yrityksiä. Mä en osaa sanoa, onko sähköprätkien markkina maailmassa kuinka iso, mutta – sitten välttämättä uudeksi Nokiaksi on, mutta jotain tämän henkistähän me kaivattaisiin. Tähän on aika paljon kasvuaalon mukana. Sähkökäyttöisten prätkien määrä todennäköisesti kasvaa joitakin tuhansia prosentteja, koska niitä ei hirveästi ole tähän mennessä ollut. Niin onhan se niin kuin sellainen bisnes, missä pitää olla mukana. Toinen mm. tosi kova suomalainen firma on Oura, siis näiden älysormusten valmistaja, joka tuntuu olevan aika suvereeni omalla alallaan ja on suomalaislähtöinen. Kyllä. mä olisin lähtöinen putiikki. Joo, ei mulla ainakaan tullut mieleen äh, toisia sormusvalmistajia, jotka one ring to find them ja niin poispäin. Mulla oli sellainen nolo Nokia hetki, kun 2000-luvun alussa, kun se jossain maailmaa, että joku otti Nokian puhelimeen esiin, niin sitten piti aina sanoa, että hei, toi on Suomesta. <laughs> tai kun Bonfag MC rupesi soimaan, niin hei, toi on Suomesta. Niin tota, mä olin Italiassa, Napoli-eteläseudulla, niin tuota – sitten tota, jossain hotellissa joku ihminen kysyi, että hei, sulla on tämmöinen ourasormus, että toimikse, se? Niin tota, sitten sanoin, että joo, joo, että se on ihan ok, että kyllä mä oon niinku tikannut. Sehän on Suomesta, mä sanoin, niin, niin, mä kysynkin, kun mä tiesin, että sä oot Suomesta. <hysy> Pääsin taas kerran ylpeilemään jollain, mihin mulla ei mitään osuutta, mutta Ehto. sitä on ehkä ehtinyt vähän ikävöimään niiden Nokia-aikojen jälkeen jos voisi olla jostain asiasta ylpeä. Soumi mainittu. Verke se sen jälkeen. To, to, se kyllä sujuu siis. Se vähänkin, mitä, mitä nyt pystytään nostamaan omia kauluksia pystyy, niin kannattaahan se tehdä. Joo, mutta kuten sanottu, niin mä en nyt tiedä, onko niin kuin verkeprätkä tai, tai, suomalainen oura se menestysresepti, mistä se lähtee, mutta Tämän kaltaisia effortteja tähän maahan tarvittaisiin niin aika helvetisti lisää, että meillä olisi mitään mahdollisuuksia, koska me nyt ollaan tässä aika monta sata jaksoa puhuttu siitä, miten kusassa tässä ollaan. No tuhat riittäisi. Se olisi aika kiva alku. Siinä olisi vähän kiinnitettävää vielä Ruotsin ja Tanskan suhteen, mutta tota, sen mä sanon sulle, että vaikka mä kuinka olen tämän sähköistymisen kannalla ja tykkään – sähköautoista ja muista. Sähkösormuksista. Kiin. Ja sähkösormuksista ja sähkölaitteista. Niin mörköautoa, sitä että jumalauta sähköistä. Eli kyse tästä poliisin erikoisautosta, jossa panssaroidit, joka ajetaan paikalle silloin, kun juoppo hilluu ilman paitaa haulikon kanssa ja uhkaa ampua sekä itsensä että, että kaikki mm. ympärillä olevat. Niin silloin tuodaan mörköauto paikalle ja sen kuuluu pitää sellaista ääntä, että sä kuulet, kun se tulee. Se on totta. Se ei ole silent se on pelkästään deadly. Sillä varmistetaan se, että ei Tukholmasyndroomaa pääse syntymään tällaisessa tilanteessa, eli äh, Paltivankin ei pääse rakastumaan kaappaajaansa vielä. Homma toimii nyt sen verran nopeasti, että, että mörköauto hoitaa homman. Mä en varmaan onko siinä katolla myös tämä kaiutin. Äh, Luulen jostain, että poliisilla on myös tällaisia ääniaseita, millä pystytään Joo, ampumaan. Sä tiedät, ne on makeita ne ääniaseet, mutta se on vaan konekiväri tukkena siinä. Siihen pitää laittaa kunnon vehkeet ja sen jälkeen tuota, lähdetään tekemään liikennepysäytyksiä. Alkaa kehittymään plus tapahtumaa niin sanotusti, koska kuningas on kuollut kauan eläköön kuningas.